kilteistä Bam, bam, kilteistä. 2 tyyppiä taas lensi ikkunasta. Bam, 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 bam. Ai. Häh? Mä vaan hyppään mun kyllä laskuperin. Niin. Tuo FBI-auto on kyllä ihan sekaan. Ai. Niin. Tää hoidella toi tyyppi. Kohta. Nopeutus. Mitä? Tässä ei ollut nopeutusta. Ui. No tuo. Tää on mun CS1.6. Wow. Elikkä mä feilan. Ai. Näetkö toi veti rinkulaa siellä? Pum, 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 pum. Mä vedän kuperkeikkoja. Entäs sää? Ai, Mä veteen tällä volottaa. ai, ai. Mitä? Ja nyt tippuu vielä mun päälle. Ai. Siitä saatiin aseen. Sä spawnat sit ihan alhaalta. Vittu. Siinä on hissi vieressä. Onks toi iske kyllä aika paljon kipinää toi auto? I handle him. Lähelläkään sitä vaan. Oot aika lähellä. Siinä on hissi vieressä. Mitäs tuu? Oho. Hei, mä käyn taloon. Näet, räjähti just tuolla. Minne asti mä lensin? On musta hirveä. Hahto jarrutti mun ees. Koska se Jee. kääntyi just siinä Täältä sinne. tulee kaksi Tästä rekkaa. lähtee. Kaksi rekkaa tulee jo. Mitä, miksi mä oon Asun toisen kyyvissä. No mä kaaduin johonkin Oho, joku on ollut hyvä. selittämättömän juttuun. Paha pelaaja siellä. Ja kato, näet sä ton rekkaa. Oiks Ihan kauhea. on kaksi rekkaa. Mä näen vaan yhden. Tässä on Nyt se lähtee sen dun takana dun dun. Mitä tää on niin paljon tyyppejä oikeesti. Täällä on vaan yhden. Jumaliste, hui. Mä en edes näe sinua. Mä oon tän rekkaan päällä. Näet sä? Siis mä kaadun johonkin ihan tyhjään. Se on reikka. Jälleen kerran, aha. Taavi. Sä oot täällä. Enkä. Jees. Missä sä oot? Oi Taavi. Pysähpä ja niin. Ja niin tuppa vähän taaksepäin. Ai. No mä tuun. Ai. Mites Taavi? Niin mä Ai. Kyllä mä näen sut. Yes. Sain AVPn, sain AVPn, AVPn, AVPn. No, vitja nuo AVP-hommot. Vaikka teilläkin oli AVP. Ja niin te kausi Sokaa kilsa, en tiedä, eikö se tule enää takas. Kun en tiedä, miten mä pääsisin sinne. Mä tiedän, että mä kausi. Yllätys. Mäkin tipuin tänne samaan paikkaan. Täällä mä lennän. Mai. Näytänkö mä täällä? Mitäs paikkas tää? Ei tää oo tää paikka. Tää oli ihan kiva. No Ai miksi hoikois nyt. Minä en tehnyt huumoria.